Navetan koneet siellä jo käyvät. Siinä on laidun kuvaa. Jaha. Ja sitten painutaan itse navettaan sisälle. Siellä on maitohuone. Tankki jo siinä. Jaha, täällä on vastaanottokomitea. No aivan. Näinhän se on totta. Aja lähdetään kattoo. Täällä on itse isäntä. Löytyyhän se isäntä. Lehmien välistä. Niin kuin sanotaan akkalauman välistä sieltä, joo. Vähän sitä olla naisten hemmoteltavissa. No niin, Pasi, annahan pieni pikanäyte lypsystä, miten se tapahtuu täällä. Tuolla lailla lypsy. Sieltä se maito nousee letkuja pitkin sitten Pasi ja pyysin antamaan valaistusta, niin kai tämä tästä sitten valaistuu, kun näytetään nämä koneet sun rensselit. Täällä viissii. Täällä viissii. No niin. Siitä ne vaan lehmät lypsyy. Hyväpään tuolla heinähuoneessa. Täällä on jyvälaarit ja siinä on nappulatorni. Siinä. Siitä saa ottaa nappuloita sitten kärryyn suoraan. Ei kun lehmille jakele. Tuleekohan tuolta kuvaa, pitää ottaa vähän valoa tuonne selän taakse päin. Siinä on halkoja kuivamassa. Ja siellä on noita työkoneita. Pyöräpaalainta ja onko toi karhin vai mikä toi on toi sitten tuossa? Näinhän se taitaa olla. Ei enää lasketa yöksi ulos sitten lehmiä. Jaha. Se oli tänään sitten viimeinen sisääntulokin. Ei, huomenna päivällä lasketaan. Ajaa siis, joo, aamulla taas ulos sitten lasketaan. Joo, just. Kyllä. Tuommoisia solmuja tekee Pasi tuonne sitten. Solmumäkelä. Tuollaisia solmuja. No moi, en mä sinua häirihe. Ja ei kuppaa siistä vaan kuvaa, noin.
hymyä. Tässä sitten tämän tilan entinen isäntä. Ne maitohuoneeseen. Panna tupakaksi, niin vielä. Sisua huuleen. Leijona. Niin, että ottaako sisua. Kiitoksia, kiitoksia. No, selitähän mitä sä teet. Älä viittikään. Mikä se tuo laite on? Mikä? Tämä laite. Selitähän vähän. Tietää. Niin, tuolta tyhjennetään, mutta siinä on joku mittari ja tuossa ylhäällä. Tää lämpömittari näkyy maidon lämpötila. On se 10 asteista maitoa. Ne on syksyaika. Jaha. Minkälaiset tilat lasketaan sitten kun syksyn jälkeen? 3 asteista. Joo. No sehän hienoa. Kiitoksia isännälle. Kiitoksia vaan isännälle, että nämäkin kuvaukset saatiin suorittaa täällä navetan puolella. Jos mä käyn tässä tuolla rantasaunalla vähän ottamassa. Ja rantamaisemaa vähän tässä kuvata. Joo. Tässä on Pekan traktoritalleja. Tässä on tämä uusi traktori. Ja suunta olisi sitten tuonne rantasaunalle päin. Niin otan taas tässä pienen kuvauksen tästä tältä suunnalta. Siellä taitaa mennä